Niin, moi, se on Olavi täällä, moi. Ja tänään olisi tarkoitus viimeistä kertaa NHL 21 NHL Matti sekä joukkue esittely kautta koko ajan esittely. Tässä näkyy jotain, että kiitos läpäivää. Sitten näkyy ysikorttia. Sitten näkyy Robin Messiä ja näin voi päin. Ja kaikki on tämmösiä aika paljon ysisejä, niin kuin näkyy. Mutta joo. Ja pakkoja ja tämmöjä. Mutta joo, mennään eka kattoo, että paljonko me pelattiin ylipäänsä pelejä. Eikä mennään tänne näin. Joo, tosiaan kokonaistilasto 568 voittoa, 300 häviötä ja 67 jakkoita häviötä. Ja joo, tässä näkyy nopeasti tämmönen, että kuka on. Totta kai se on meikä helppo, se on ihan Pistot versissa ja sitten Opseen ja Visseen ja Hedman. Ja joo, mutta kohdellaan tuo joukkue vähän tarkemmin. Ja joo. Mutta tänne mennään katsomaan tota kokoelmaa, että mitä pelaajia meillä on. Ja tässä näette pelaaja, eli tosiaan täällä on tämmöisiä pelaajia. Käydään nopeaan tälle läpi. Täällä on ihan hyviä kortteja ollut mua tässä näissä. On selän, että on tämmöistä settiä ja Ovechkineita ja Visseliä ja Haalia ja aika paljon erikoiskortteja on. Ja Suppania ja Peilejä ja näin poispäin. Mutta joo, mennään joukkueen esittelyn pariin ennen kuin mennään sitten ottamaan matsi. No niin, ja nyt ollaan joukkueen esittelyn parissa ja kenttä on tämmönen kuin Panarin 99, sitten on Tuores 98 ja totta kai meikäläisen Ferkku eli Mika Pyörä. Ja kattokaa, pisteitä ja maaleja on ihan hyviä määrä. 664 peliä ja 371 maalia. Taitaa johtaa maalipörssiä. Ja kakkokenttä Pujärvi, Matthews, McDavid 99. Ja mä David on tehnyt kansattaa peli, ihan kiva piste, on kyllä tykännyt. Ja kolmo kenttä on Ousei, ja tää kortti on mun kuten näette päivämäärä lähtien, niin on ollut aivan alusta asti, eli 12. lokakuuta. Ei, aivan koko vuoden ollut samaa korttia. Ottelussa näkyy 950 peliä, se on aikamoinen määrä. Sitten Visser, Kaprizov, Alex Ovechkin, Couturier ja viimeisenä muttei vähempänä hyökkäyksen neloskentä. Oikealla laajalla löytyy uusiin hankinta. Katsuk ja ollut kyllä hyvä pelaaja kuuteen otteluun 4+4. Ja pakisto. Ja pakiston pari. Elikkä hyökkäkentä löytyy Böhm, 5, meikän lempi. NHL-pelaaja. Sitten löytyy Heitman pakkiparina 99. Heitmanillakin on näitä maaleja aivan kivasti. 96 otteluun 150 maalia melkein ja 330 syöttöä. Ihan kiva. Kiva pistemäärä. Ja sitten on Robin Ress kakkoskentästä. Lukon viime kevään mestariin se asiassa. Ja tääkin ihan boostaantui ihan vasta 98, tätä oli aika vasta. Oli aika pitkä 94, joten ihan mukava oli saada tässä tämä, että tämä päivitty vielä kevään 98. Ja sitten löytyy Adam Larsson. Tää tuli oikeastaan, niin kuin näkyy pari viikkoa sitten, tuli tämä ja tää on ollut tosi hyvä. No niin, ja kolmo pakkiparissa löytyy Robin Blake ja kolmo pakkiparina on Deno Saja Järkäre Buu. Mutta joo, pitää puhetta eikä lähetä viimeisen ottelun pari. Ai niin, ja vielä maailmahit, eli tosiaan maailma löytyy Annunen ja kakko maailma löytyy Lassi Lehtinen. Mutta nyt mennään viimeisen ottelun pari. No niin, ja sieltä löytyy vastustaja ja Jones. Okei. Okay. Ole on vastustaja ja tosiaan, joo.
Äläs kattoa aloitusvuodesta. Oi oi, yksi hävitti on. Voi hyvä ääni. Paha. Okei, tää on ajokuva. Näyttää on ajokuva. Ehkä. Mutta en tiedä. Ei oo kovaa nähnytkään kuin Mikan pyörä. Serkkupoika tulee ja heittää monta yöpöytää. Sieltä niin. Ykkökenttä toinen fanaalin maali lyötäjä. Ai että, oi nähti. Siinä vietiin lapselta tikkari, siinä kun lähdettiin hyökkäämään. Nais. Peli on 1-0. Muvio. Oi, käy. Ja sieltä hyvä liitos oli. Äkkiä puolustamaan. Eihän tiedä, että tommoset löysä lostristeli ei mene. Ui ui ui, sieltä tullaan. Olekin ei saanut olekin siinä. Hyvä hyökkäystä aikaan. Ja sana, ai että mikä pomme. Mitä sieltä, mutta... Hyvä, Vantaa me joudutaan. Oi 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 oi. Ja vedettiin tämmöstä pummimaalia. Siitä niin. Havitaan aloitus. Eiku voitettiin, wow. No niin, ja katsotaan tilastot. Mene meidän laukauksia, se varmaan taklauksia. Syöttölyhenti menee kans mulle, mutta vain kahdella jollakin osalla. En osaa ees sanoa tunnoista. Hienoa, kemikaalilla on monta prosenttia lihtä lukua. Mutta joo, eikä lähde seuraavaan erään pariin. No niin, ja siitä Oulu voitto. Ei nyt se ei mä voida Oulu. Oho, eikä vaan tullut isoveli pellamaan, kun muuttu veli lennosta. Oho. Tää vähän vaikutti sinne. Mutta en tiedä sitä. Eläpä nyt kavasti siellä. Et oo kuitenkaan kavastajan poika. Oi mikä! Tuli itse maali, aika kova. Oi oi. Ja kyllä sieltä Mika pyörä jälleen löytää syöttöpaikansa. Maalin kuoli ja Austin Matthews tekee maali. Ja peli on 2-0. Ja siitä niin hävitä aloitus, kyllä. Tällä kertaa vahvikko aloituksella on voitettu. Ja sieltä tavoitteen mä tein ja kalakaa. Ja naippaa, mutta ei ihan mene maaliin. Ai ai ai, sikamainen jäähy oli kyllä. Mutta jo, ylivoima. Nyt pitää päästä meidän ylivoimaan pyörittää. Ja ylittämään ainakin. Ja jo sieltä ropilee. Oi, oi. Ja. Siitä ei saa hanna. Siitä ei saatu. Hyviä paikkoja kyllä on. Viimeisten on aivan luokatonta. Ai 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 ai. Siitä ammettiin vaikalle maali. Ai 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 ai, oma puolustus vähän virhe. Ja
Okei. Et tuosta ei kommentoida siitä. Ja sieltä katsuk. Uusi rankinta ja syöttää ja olekin tekee maali. Aivan peli on 3-1. Lähti maali. Katsuk näki. Robinille toinen syötte. Katsokaa aivan namun syöttäne maali ette. Ja peli on 3-1. Näin. Ja sieltä, oi, melkein okei. Saa hyvän ohjausyrityksen, mutta nyt äkkiä puolustamaan. Anne kestää, Anne hoitaa. Toinen erä päättyy tilanteessa 3-1 meille. Nice, Anne. Ja siinä näette, Anne upea torjunta, katsotaan minkälainen se on. No, en mä tiedä, oliko tuo kovin häppöinen. No niin, joo, elikkä toinen erä pelattu ja tässä on tilastu, elikkä meille menee laukaukset, mutta taklaukset tällä kertaa hävitään ja syötölähentit on meidän heikompia alkuvuot ja näin poispäin, mutta mennään kolmannen erän pari. No niin, ja nyt kokeillaan voittaa se aloitus. Kyllä, helppo homma. Hakataan tuolla. No ei hakata. Se on tietenkin tyhmä jäähyn siitä. No niin, ja nyt lähdetään tekemään. Moi. Ei saa ammella jotain lahjaa. Ei huhhuh. No niin, Mika pyörää siellä. Mene papu! Sinne papalle ei jaksa. Ei jaksa mun Mika luistella. Kovempaa. Ja sieltä niin, Teno saa. Hyvin annunen kestää. Ja sieltä mä David. Oi, tuleeko vankkaavi? Ja tulee vankkaavi! Mä David ajetaan rumasti, todella rumasti. Hei. Jalat alta. Ja kannattaa katsoa, mihin mä tein. No niin, mä tein. Ei mitään tuo on. Ai kiinni, mitään yhimättä. Hei, täytyy tuohon. No, ei voi mitään. Ja siitä Robin myös. Jaksaa. Sieltä hyvä vetopaikka oli Robin Lessillä, mutta kiekko menee katsomaan. Nyt lähdetään tekemään. Nyt yritetään tehdä hienoa maaleja, katsokaa. Katsokaa. Ei, siitä niin yritettiin. Ja peli on 4-1. Sieltä tulee katsot ja laittaa Vandaimelista peliin 4-1. Ovekin ja Matthews syöttäjä. Tuo Matthews on ollut kyllä hyvä kortti. Ja jälleen vastuuttaja heittäytyy vähän liian aikaisten. Lais tyhmässä kohtaa ja me pitää siitä. Helppo Vandaimer, koska tämähän on Vandaimer simulaattori. Lähti maali ja peli on 4-1. Boom. Ja siitä kun saadaan vielä 5-1. Ai, 44 sekuntia enää jäljellä. Saa nähdä saadaanko vielä 5-1. Kyllä siitä Mika pyörää, Ferkku tekee jälleen syöttöpisteen. Hänen on jo 1+2 tähän peliin.
Mika Pyörä syöttää Antille Palaviin tekee. Vantai meistä maaliin ja Mika vie kiekon kun pikku lapsenta tikkarin jälleen kerran. Ai. Peli on 5-1 ja mahtava saada tämmönen ilo lukema viimeiseksi peliksi. Ai että, mahtava. Joka hetkä enää jäljellä. Vähän voitetaanko? Voitetaanhan me. Ja näin. Ja voitto tulee. Peli päättyy meille 5-1. Ja viimeinen peli oli tässä. Ja vielä se pitää tähän loppuun sanoa, että tosiaan tässä äänessähän tuli Mikasta vain yksi erikoiskortti, joka on mahtava juttu, että Mikasta tehdään erikoiskortteja. Ja mahtava juttu, että EA myös reagoi näihin liigapelaajiin. Että ne myös katsoo vähän liigastakin kaikkia uusia juttuja, että miten vaikka esim. Pelaaja ja näin poispäin. Mutta tosiaan, me voitettiin peli 5-1! Ja viimeinen peli oli tosiaan 5-1. Ja tosiaan minä te olette mun tähtiin kolme tähti. Katsuuuuk! Ja vaikka mä näen kyllä yhtään mitään, mutta ihan sama. Toinen tähti. Tähti. Austin Matthews. Ja Matthews. Noin. Ja ykkö tähti. Ja ykkö tähti. Mika Fede Pyörä. 1-2. Viimeisen ottelun on 1-2. Piste, joten ei voinut. Mutta joo, tässä lähtee vielä ottelun tilastot. Elikkä tosiaan meillä meni loukaukset. Tasaisesti hävittiin hyökkäysalueella. Alueen aika voitettiin ja näin poispäin. Ja se ihan hyvä peli, mutta ei ole oikein sen kummempaa. Tykkää videoa ja tilaa kanavaa ihmisellä, jos haluat nähdä tulevaisuudessa lisää NHL-videoita mun kanavalla. Ja tulen tekemään NHL-2 videoita kans, joten laittakaa ihmisellä kanavaa tilaa upeen, jos älä videot kiinnostaa. Mutta joo, pidemmettä puhetta, mun voi ensi kerralla. Moi moi. Let me down slowly, let me down.